nyt ehkä jaksaa sanoa hyvää huomenta. Tänään on siis tää maanantai juhannuksen jälkeen. Tänä viikkona on mun vika työviikko. Ennen lomia. Mulla on mun ensimmäinen aito kesäloma tänä vuonna. Mä oon 3 viikkoa lomalla. Mulla olisi siis ollut vielä 4. viikko, mutta jotenkin tuntuu, että mä varmaan tarviin sen myöhemmin. Niin mä en viittinyt laittaa sitä nyt tähän. Tänään oli kyllä siis oikeesti harvinaisen vaikeeta herää aamulla. Mä en yleensä torkuta, mutta tänään mä torkutin varmaan 4 kertaa. Nyt pitää laittaa vaatteet. Noin. Tänään illalla me mennään sit hakee kinkkua kotiin. Kinkku on ollut hoidossa nyt jo tovin. Tässä kävi niin hassusti, että siis se oli jo menossa silleen vähän pidemmäksi aikaa hoitoa, koska mulla oli yksi työtapahtuma, joka olisi ollut silleen, että pitää nukkua siellä. Sitten mulla oli kaverin valmistujaiset. Sitten mä lähdin Amsterdamiin ja sitten oli juhannus. Niin se olisi muutenkin ollut niinku 2 viikkoa hoidossa. Mutta arvatkaa, ennen sitä mä olin kipeä, ennen sitä työtapahtumaa. Niin siis kinkku on nyt ollut joku 3 viikkoa hoidossa. Mä kävin kyllä voikkaa sitä tässä välissä, mutta on kyllä hirveä ikävä. Mä vaan toivon, että se haluaa vielä tulla kotiin. Sillä on niin hyvä olla siellä miehen vanhemmilla. Ne asuu niin kuin enemmän maaseudulla. Ja siellä on sitten 2 koiraa ja sitten on muitakin eläimiä, niin kinkulla on ihan the time of his life. Täällä on vaan tämmöistä 2 tylsää tyyppiä kaupungissa vielä. Joo, eli se kinkku tulee takas tänään. Sitten päivitetään nyt se, että mun mies on nyt tullut takas Suomeen tosiaan. Ne, jotka ei nähnyt viime vlogiin, niin mies on ollut vaihdossa nyt. Se oli joku 4-5 kuukautta Amsterdamissa, niin mä oon ollut täällä yksinhuoltajana. On ollut aika rankkaa. Sen takia mä en ole oikeastaan kuvannut, koska meillä on ollut vähän haasteita kinkun kanssa. Nyt pitää kyllä alkaa tekemään töitä. Otatteko te jäätelöä? Tarjollaanko teille vielä? Joo. Joo. Valkochikulaa, toi oli vähän vaikea syödä. Kinkulla on nyt saapuneet sähköpostikansio täynnä. Pitää haistella kaikki nurkat. Pitää taas tottua tähän aikaan heräämiseen. Kävitkö kinkku 2 kakalla? Kävitkö 2 kakalla? Kinkku oli saanut PR-lähetyksestä Lily's Kitcheniltä pihvejä. No niin, mitä? Siinä oli pikku pihvipalanen. Voitko istua? Hyvä. Seisä. Yes. Oliko hyvä? Oliko hyvä? Vähän luulen, että maistuu. Ei oo huonokaan sisältö. Aha, lisää vai lisää? Spin. No ei se osaa nyt, kun tää pihvi on liian hyvää. Kinkku, spin. Yes, hyvä poika. Hieman sateinen päivä. Mulla on tämmönen sadetakki päällä tänään. Mä löysin sen yhtäkkiä mun kaapista tässä yksi päivä. Se on ollut aika hyvä just koiran ulkoilutukseen. Mutta se on vähän pieni tästä. Ihan onko? Ällöt kynnet. Kattokaa, minä mä löysin yhtäkkiä täältä toimistolta. Tämmönen puhelin. Siis tää oli mun unelma. Meillä oli semmonen kauppa
mun ala-asteen vieressä, joka oli siis semmonen pikku mobiiliputiikki. Ja siellä oli tämmönen, ja mä muistan siis, se oli pinkki, se oli se pinkki versio, siinä oli niitä kukkia, mä voin laittaa tähän kuvan, jos mä löydän. Mut mä unelmoin siitä. Kelatkaa nyt, kun tulee joku important business call, sit sä oot ihan, hello? They don't make phones like this anymore. Nyt ollaan koko perheen voimin menossa hakee avaimia meidän mökille. Quiero piccolino cappuccino. Ja sitten mennään sen jälkeen Mustiin ja Meriin. Mä en nyt tehnyt mitään muuta kuin töitä ennen tätä, niin ei ollut niin kiinnostavaa, niin en oo kuvannut. Tosiaan ollaan ensi viikolla menossa mökille, niin sen takia pitää hakea ne avaimet nyt. Ja sitten mun kuvalveljellä olikaan jotain ohjelmaa tässä välissä, niin pitää hakea ne valmiiksi, ettei ne sit jää lukkoon sinne jonnekin. Cha-ching! Mua alkoi vähän jännittää tuon kaupoilla, kun mä olin yksin siellä, niin mä en sit uskaltanut kuvaa, sori. Käydään nopea läpi, mitä ostin Murremurkinasta, Mustista ja Mirristä sekä Lydlystä. Nyt on niinku kaikkien aikojen ostosten esittely. Ja heti ensimmäisenä on vinkumuna. Tää on niin hyvä lelu. Meillä oli siis tämmönen sininen aiemmin kinkulle. Unohdin sen mun isän luokse. Niin sitten... No, ehkä ei kannata nyt antaa sen sille, mutta mä unohdin sen mun faijalle, niin sitten mä ostin nyt uuden. Että nyt on ainakin vinkumuna. Sitten mä ostin kinkulle naudan sisäelinseosta. Se rakastaa tätä. Meillä on nyt siis naudanliha käytössä kinkulle. Musta tuntuu, että se on ehkä semmonen, joka on sopinut sille. Kun silloin on ollut vähän noita allergiaoireita, niin nauta vaikuttaa sopivan, niin ostettiin nyt nautaa kaikkeen. Lisää nautapullaa. Ai kinkku, ei saa ottaa vinkumunaa ilman lupaa. Alas siitä. Hei. 2 kappaletta naudan jauhelihapötkyä. Me tehdään nyt niinku kotiruokaa. Niin eläinlääkäri oli suositellut, että tätä Working Dog multivitamiinia voisi antaa siihen mukaan, kun just toi on kuitenkin vielä kasvava poika. Dog's Wet Dream. Kinkku rakastaa näitä. Käytetään niitä treeninameina. Tää on siis tää nauta koiran makkara. Koiran kokkapusseja. Tää on niinku ihan vaan naudan maksaa. Pitäisikö kokeilla, että tykkääkö? Oho. Ai tää on tämmönen. Hui tää. Odotas nyt. Alas siitä. Olisiko se sun maku? Saattaa. Oi lisää. Haluisitko lisää? No niin, ja sitten Lidl. Lidl. Kananmunia, riisinuudelia, maito. Mä oon sanonut aiemmin, että mä en tykkää rahkaasta, mutta nämä on siis ihan fine, nämä maustetut. Tässä on persikka, vadelma, mansikka. Sitten mä ostin näitä feikkipaulavanukkaita, jotka ei ollutkaan ihan paulavanukasta. Ostin tätä suklaakaramellia. Kreikkalainen jogurtti, jauhelihaa, kananfileesuikaleita, pakastemansikoita, kurkku, pikkutomskui. Mulla tuli Pepsi Max himo, niin mä ostin semmosen. Mut tää Samuel oli semmonen, mitä mä halusin, että säkin näet. Funlight, vihreä omena, tomaattipyree, sipulia, linssejä ja kokoskermaa, 3 banaania, pari kongstrongia, ruokakerma. Sitten oli avokadot alennuksessa, niin mä ostin pussin niitä. Ja sitruuna. Näihin kaikkiin ostoksiin meni joku 110 €. Tykkäätkö tästä? Ready, go! Sinne suoraan. Kuka on menossa toimistolle? Onko se siinä?
Mä oon niin ylpeä tästä koirasta. Se oli niin nätisti tuolla bussissa. Uskon, että se, että me ollaan matkustettu niin paljon pienenä autolla ja muutaman kerran bussissakin, niin kyllä on auttanut siihen, että siis se vaan istui ja no alussa se seisoi vähän ja katseli, että mitä täällä tapahtuu, kun se ei ollut pitkään aikaa bussissa, mutta alkujännityksen jälkeen se vaan makoili ja katteli maailmaa. Siis ihan superreipas. Oho, herra isä, se vaan hyppäsi tohon. Kinkku, meidän pitää mennä töihin nyt. Kun on agility-koira. Luksus. Luxury. Det står vi. Oh my god. Mä en nyt mainitse koiran nimeä, mutta se on ollut niin kiltisti tänään. Siis mä jotenkin ihan häkeltynyt, että kuinka kiltisti toi koira on ollut. Se on ihan eri koira nyt. Mä luulen, että se teki tosi hyvää sille olla vähän toisten koirien kanssa siellä. Että ne tavallaan sit näytti sille, että miten käyttäydytään. Siis mä oon ihan ällistynyt. Se oli se tältä erää. Nähdään taas. Moikka!